Pöysti! Minä kuulin, että sinä olet DJ:nä poliisien pikkujoulussa. Niin onkin. Onko levyt mukana? On, mulla on kaikki parhaat levyt mukana. Voisin tarkistaa, ettei tule mitään saisseja soitettua. Älä tarkista niitä. Näytäs, mikä sinä on ensimmäisenä. En näytä, sä kuitenkin vaan haukut niitä. Johnny Cash. Mikä tämä on? Et sä tiedä, mikä on Johnny Cash? Tiedän, hän oli vankilakundi. Ainut hyvä rosmo, joka laulaa. Ei se ollut mikään vankilakundi, se on laulanut vankilassa, mutta ei se ole koskaan ollut vankilassa. Eikö ole ollut? Ei tietenkään. No se on paskaa sitten. Mikäs tämä on? Nirvana. Tässä kannessa on tämmönen alaston lapsi uipi rahan perässä. Joo. Mitä tämä on? Tämähän on hukutettu tämä pentu tähän. Ei se ole mikään hukutettu, se on taiteellinen kansikuva, sä taju mitään. Nykyajan lapset vaan rahan perässä hukutetaan uimaa ammeeseen. Ei sillä lapsella mitään tekemistä musiikin kanssa. Eikös tämä laulaja ampunut itseään haulikolla suuhun? Ampu, mutta ei sekään tohon musiikkiin liity. Ei liitykään, mutta onneksi loppui. Mikäs täällä on? Pulp Fiction. Tässä narkomaani nainen tupakkasuussa viettelee katsojan. Pulp Fiction on ehkä maailman eniten myydyin soundtrack maailmassa. Onko tämä se elokuva, mikä käytiin kahdestaan katsomassa? On. Kadun sitä. Ei ollut mitään, siinä ei ollut minkäänlaista järkeä. Sanukaan nyt kesken, eikä siis silloin voikaan olla mitään järkeä. Heräsin siihen, kun Bruce Willisillä oli punainen pallo suussa. No jos sä olisit ollut hereillä ennen sitä, sä olisit ymmärtänyt, minkä takia sillä on se pallo suussa. Mutta tätä et soita siellä juhlissa. Totta kai soitan, et sä sitä määrää, et sä mua määrää. Tämä on hyvä. Tämä U2. Tässä on lapsi, jolla on kypärä päässä. Onko tämä jotain lapsin sotilasmusiikkia? Ei tietenkään oo, se on et sä tiedä kuka on U2. Sä et kyllä tiedä mitään. Kuka hän oli? Ei se ole mikään hän, se on bändi, se on kaikista pisiten samassa kokoonpanossa pysynyt bändi kautta aikojen. Tekikö tämä U2 ensin Eldakajärven jään? Ei tietenkään, se on irlantilaisbändi. Niin, mutta oliko irlantilainen laulu Eldakajärven jää? Ei ole, paa pois se levy, et sä taju mitään. Erkki Runkkari otti sen sieltä sitten, otti vanhoista irlantilaisista kansanlauluista. Tämän minä muistan, David Bowie, tämä oli homoseksuaali koko mies. Ei se mikään homoseksuaali, se oli biseksuaali. Onko tämä onanoimassa tämä mies tässä kannessa? Ei se on tietokoneella piirretty kolarinukke. Niin, mutta onko tämä valtavirta musiikkia? Ei ole valtavirta musiikki, se on tinkimätöntä musiikkia, justiksi se on hyvää. Tinkimätöntä musiikkia oli myös Kippari kvartetti, eikä siinä kukaan onanoinut. Fatboy Slim. Onko tämä Freddy nuorena tämä mies tässä? Ei ole Freddy nuorena, anna mun levyjen olla jo. Tässä on tällainen lapsi, jolla on siivet selässä. Hän on siis kuollut nuori Freddy. Ei se on Freddy, se on konemusaa. Passe pois, et sä siitä mitään tajuu. Mä soitan sitä kuitenkin. Jospa tämä on Freddy kuitenkin yrittänyt ulkomaille tällä nimellä. Ei se ole Freddy, se on DJ Fatboy Slim, joka on ensimmäinen superstara DJ. Mutta tollaista läskikasamusiikkia et soita siellä. Ei se on läski, ei toi ole se. Tässä on kuitenkin levy Oasis, What's the Story, The Morning Glory. What's the Story, Morning Glory. Kaikkien aikojen eniten myydyin brittilevy. Tämän bändin minä muistan. Tässä on ne kaksi veljestä, jotka ovat huumeissa aina tapelleet ja näyttävät keskisormea valokuvassa. Totta kai se on rock and roll. Mutta he ovat kuitenkin aina irvistelleet poliisille ja virkavalvalle. Totta kai niin rocktähtiä pitääkin. Eikö se uskallista soittaa poliisien pikkujoulussa sellaista musiikkia, missä vain näytetään keskisormea? Ei siinä musassa näytetä keskisormea, ei musassa näytetä yhtään mitään, kun se vaan kuunnellaan. Mutta eikö tämä ollut se bändi, joka varasti kaiken Beatlesilta? Joo, mutta ei sillä ole mitään merkitystä, koska ne itse myöntää sen. Niin, mutta sen takia tämä seuraava levykään ei soi siellä. Tämä on nimittäin Hard Day's Night, The Beatles. Ja tällainen musiikki ei siellä soi, jotka eivät voi osaa omista tavaroistaan pitää huolta. Aina pitää poliisi kutsua Beatlesin studiolle. Abbey Roadilla siellä englantilainen popihattu aina joutuu istumaan siellä, kun nämä narkonaamit istuvat siellä. Tiedokses vaan, ja varmaan sä tiedätkin, Beatles on maailman paras bändi, ja siinä sun kädessä on tällä hetkellä maailman paras levy, Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Et soita tätä Beatlesia siellä, liikaa ihmisiä levyn kannessa. Kaikki sinun levyt on ihan paskaa. No mitä mä sit soitan? Tätä soitat siellä koko ajan. Yhtä juhlaa, Münchenin kisojen 10 000, 5 000, 1500 metrin loppukilpailujen alkuperäiset radioselostukset, eivät tätä voi soittaa. Kyllä voit. Ymmärräthän se nyt, ettei me voida pitää pikkujoulubileitä, missä ainoana musiikkina soitetaan jotain vanhoja urheiluselostuksia. Kyllä voidaan. Siellä kuule hakataan nyrkillä pöytään ja Paavo Noponen selostaa. Se on maailman ensimmäistä räppiä, sanon minä. Siihen aikaankin minäkin aina hypin tuvan lattialla edestakaisin, kun Vireen kaatui ja Puttemans meni ohi. Mutta Puttemans kaatui ja Vire meni ohi. Sitten vaan poolimaljoa ja juodaan ja kaikki piirileikissä letkajenkkana menemme. Paavo Noponen selostaa ja Vireen kaatuu. No okei. Ihan hyvältä toikin kuulostaa.